Ei murru. Me ei onnistuta näin. Mulla on ajatus. Vahdi sitä, Jalmari. Äläkä lankea sen robottijuoneen. Jos robottirapu ei kerro, missä johtajarapu on, ehkä sen pikkurobottiystävä kertoo. Paavo, toi on sekoitin. Joo, mut nää robottirapu puhuu vaan radiollensa. Se sanoo sitä kaverikseen. Jaa, niinkö? Laita se pöydälle, Paavo. Kuulusteletko sekoitinta? Oot hullu! Katsotaanpas, mitä pikkuystäväsi tietää. Ei, älä! Mitä meinaatte tehdä? Se on kallis! Missä on johtajarapu? Et puhu vai? Ei! Se maksoi 24,95! Ei se kai tiennyt mitään. Hae leivänpahdin. Ei pahdinta! Se maksoi 32,50! 62,55! No oikeastaan toi oli lahja. Ei! Tää on viimeinen robotti, Jalmari. Ei mun kassakonetta. Kasvatin sen itse. Muistan, kun se oli vielä pieni taskulaskin. Ei!